en voi sanoa yrittäneeni suoraan, mutta jos katsoo tätä mun jälkeen ja ketun jälkeen, niin aika monta mutkaa on tullut tehtyä. Tuli tehty jo pieni avaanto. Tarvii vähän oksattamaan mua. Joo, on kireetä verkko. Tähänhän onko se tällä toisellakin päällä? Toisessakin päässä kireetä vai? Tässä hetkessä ei kannata olla vielä kohmeissa. Varsinkin nyt kun tuntuu vetävän kovasti. Siinä ei kalaa erikoisemmin kai tuntuu. Ollut pohjoistuulta tuossa jouluaikana, niin saa nähdä onko paljon. Tässä pitäisi olla ahventa tässä syvemmässä päässä ja tuolta rannalta toivon sitten matikkaa enempi. Hyvä tuo narukelasysteemä kyllä, kun se liikkuu siellä komiasti, eikä tule yhtään liikaa narua kerralla ulos. Voi operoida rauhassa täällä verkkoavannolla. Oho, nyt on iso. Mahtuuko edes ylös? On just tullut. Just tullut ylös. Oho. Oi, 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 oi. Nyt on iso. Meikä enkka kuha. Kuhaako meinannut tulla lahnaa syömään? Siinä meni kyllä verkkoa, mutta mä pistin tuon 65 tai 60, kun se oli, niin näille, mutta se on tainnut tulla tuossa lahnaa syömään. Se on isoille kaloille nämä täkyt hyviä. Tullut huomattua noista teikkihommistakin. Se hyvä puoli näissä isoissa on pienisilmäisessä verkossa, että ne ei mahu sinne. Tääkin on melkein irti. Hampaista vaan kiinni. Tullut kato suu auki syömään tuota lahnaa. Vähän tuosta. Pari havaasta vaan kiinni. Pakko se on käsin nostaa tuolta. On se suussa niin paljon, että hällä väliä. Hällä väliä verkko. Oppista, oppista, oi, oi, oi. Tämä on tuore.
Mitä te olette mieltä? Voiko sanoa, että tämmönen on mun elämäni enkkakala? Minun mielestä pitäisi kyllä tulla vapaa välineillä. Verkot on vähän semmoista ruokakalaa varten. Sieltä on muutama made otettu, ne pistää verkkoa sekaisin komiasti. Lahnat antaa onneksi sen verran periksi, että ne vaan voi työntää ulos ja lopulta vetää. Haukoa, haukoa. Oho, onpas paljon lehtiä mukana. Kovaa pääkato. Et kidu tässä pois tuossa. Iskat nuri. Yläevä vähän nousee tässä, mutta ei sille oikein mitään voi. Kuha ei ahven kärsi. Enempää mitä on kärsinyt. Tosiaan näissä pikkuverkoissa kannattaa tuo kointaväli pitää aika tiheenä. Kalat nopeasti kuolee, kun kiduskannet pysyy kiinni ja supussa tuolla, kun ne sekoontuu tällaiseen pikkuverkkoon. Ainakin paljon herkemmin kuin isosilmäisessä. Varsinkin jos kuhaa kalasta, en mä tajunnut, että tästä voisi kuhaa tulla. Uskonut, että se on tuolla paljon syvemmällä se kuhaa vielä. Nyt ollaan taas täällä toisessa päässä. Ei se ihan koko matkaa näin helposti tuu tälleen vaan pyörittämällä, mutta tuossa kun vähän välistä vetää kädellä, niin on se tämän kanssa helppo. Näin se verkko menee vaan takaisin. Sitten joutuu välillä vähän vetämään. Jää kiinni jonnekin. Yleensä jää reunaa. Kiinnittyy taas tähän
naru, joka on jäässä kiinni, verkko. Vähän ottaa kierteitä pois tämä leikari tässä. Upottaa myös tämä naru mukavasti jää alla. Ei tarvii pelätä, että jäisi tuohon sohjoon tai johonkin muuhalle kiinni. Täältäkin päästä vielä uppoava naru takaisin tuolle. Pinnan alle. Ei muuta kuin huomenna uusiksi. Just meni kuha tuonne Ikea-pussiin. Päivä on uusi ja eilen tosiaan katkesi tuolta, tai aukesi solmu tuolta toisesta päästä. Niin nyt olisi tarkoitus ottaa verkko tähän ylös ja laittaa naru uudestaan jää alle, jos päivänvalo riittää. Sillä tuo 60 metriä riittää sillä, että on aina oikosta verkkoa siellä jää alla. Jos tulee joku sotku tai muu, jos näitä matikoitakin täällä liikkuu, ne yleensä twistaa siihen verkolle aika sukkelaa itsensä. Niin voi aina vaihtaa setvittyä verkkoa toisen tilalle. Ehkä tääkin voisi mennä sitten jossain vaiheessa, jos siltä näyttää. Tuossa toisessa päässä tuolla rannassa on vaan semmonen 4 metriä vettä, niin sitten jos se siellä laittaa, niin täytyy ainakin katsoa, että on syvää tarpeeksi tälle 5 metrille. Siinä voi just olla kyllä siinä 4 ja 5 välillä. Tiiä ihan. Voi olla lähemmäksi 4 ja 5 siellä. No, se on sitten toisen päivän testi. Menisikö tää verkko siihen joku kerta? Punainen lanka on ollut välillä sellaiselle tummemmalle humuspitoiselle vedelle hyvä. Samat kasaan ja tarvon tästä kotia kohti. Verkko on lähtenyt, nyt saa jäädä vielä merkki avaamista. Ei muuta kuin kotia kohti.